vähitellen starttailla. 8 eri työpajaa, 8 erilaista mielenkiintoista näkemystä, keskeisiä näkemyksiä ja muutosehdotuksia. Niitä me nyt sitten lähdemme purkamaan. Sen verran he todetaan tästä käytännön järjestelystä, että me ollaan ajateltu niin, että kaikki 8 tulevat ikään kuin peräjälkeen ja 8 × 5 minuuttia, tiedätte mitä se tarkoittaa. Kello 16 meillä on tarkoitus lopettaa toivottavasti. Ehkä ennätetään myös muutama kommentti sitten näiden esitysten jälkeen myös käydä. Toki niitä esityksiä voi myös sitten ryhmäjäsenet täydentää. Mutta lähdetäänkö tällä kuviolla, ja toivon, että aina puheenjohtaja tulee tänne esille, niin saadaan sitten tuohon kameraankin. Eli ryhmä, työpaja numero 1, olkaa hyvä. On niin pienellä, että meinaa itsekään nähdä, mutta joo, tässä on ryhmä ykkösen terveiset ja sen verran sovittiin tuossa, että otetaan muutama huomio, tärkeimmät tuolta vaan esiin, ja jotta jää muillekin sitten sanottavaa, ettei reiotita pankkia tässä nyt heti tyhjäksi. Rahoitusohjaussäätely, sieltä itse asiassa voisi ottaa enemmänkin ne konkreettiset muutosehdotukset esiin, eli puhuttiin aika paljon vilkastakin keskustelua niin, että tämä on aika mielenkiintoinen ja ehkä aiheuttaa sellaista koulutuksen järjestäjille pientä painetta, kun ei ole niin ennakoitava järjestelmä. Haluaisin nostaa nyt tässä esiin, toi suoritusperusteisen rahoituksen vähennys saisi olla vuodessa korkeintaan 3% tai vuoden mittainen mahdollisuus korjata tilanne ennen rahoituksen leikkauksia. Ja strategiarahoituksen osuuteen otettiin sellainen kanta, että strategiarahoituksen osuus ei saisi olla hirvittävän suuri, ja meidän ryhmä esittää tuollaista 2% suuruusluokkaa oleva strategiarahoituksen osuus. Työpaikalla tapahtuvasta oppimisesta niin pidettiin haastavana sitä, että miten sitten laadukkaiden työssäoppimispaikkojen tai työpaikalla tapahtuvan oppimisen paikkojen, miten ne varmistetaan niin, että siellä olisi mahdollisuus oppia juuri niitä asioita niiden osaavien henkilöiden toimesta, jotka siellä sitten työpaikalla on. Että kaikilla työpaikoilla ei ole välttämättä halukkuutta ohjata, mutta sitten toisaalta taas toisilla paikoilla on valtavakin halu ohjata. Tutkintojärjestelmästä, osaamisen hankkimisesta, osoittamisesta ja arvioinnista, niin pidettiin tätä hyvänä. Toisaalta tehtiin huomiota siihen, että arvioijien pätevyyden määrittäminen aika tarkastikin voi olla tarkoituksenmukaista. Samoin sitten arvioijien riittävä perehdyttäminen saa entistä suuremman merkityksen jatkossa. Opiskelijoiden ohjaus, hyvinvointi, opiskeluhuoltoetuudet, yhteisöllisyys, niin tämä on nyt opiskelijan kannalta aivan keskeinen näkökulma, mutta meidän havaintojemme mukaan tämä näissä suuntaviivapapereissa näyttäytyy aika vähän. Kuitenkin sitten ehkä kaikki muutokset pitäisi aina, ja ratkaisut ja päätökset, niin kuin pyörittää näiden näkökulmien kautta, että miten nämä nyt tehtävät päätökset vaikuttaa nimenomaan näihin asioihin, sen tutkinnon suorittajan opiskelijan näkökulmasta. Tällaisilla eväillä. Ryhmän jäsenet, oliko vielä joku sellainen, joka erityisesti meidän ryhmää puhututti, mitä en tässä huomannut sanoa? Olkaa hyvä.
Jos ei, niin isot aplodit. Sitten ryhmä numero 2, olkaa hyvä. Kiitos. No niin, ryhmän 2 kommentit on aika samankaltaisia, mitä ykkösenkin. Tuohon rahoitusohjaus ja säätely ensin, siellä arvelutti tämä, että mitä sinne uuteen järjestämislupaan tulee. Jos koulutusluokitus poistuu, tuleeko tutkintojen nimet sinne järjestämislupaan? Entä antaako lupa automaattisesti järjestämisoikeuden oppisopimuskoulutukseen, Valmaan ja Telmaan? Nämä olivat niitä meidän pohdintoja. Konkreettisia muutosehdotuksia. Olimme sitä mieltä, että oppisopimuskoulutuksen hintaa ei tule nostaa oppilaitosmuotoisen tasolle, koska ne kustannukset on kuitenkin eri luokkaa. Ja rahoituksen ennakoitavuuden tulee olla riittävä. Edellinen ryhmä puhui prosenteista, me ei otettu prosentteihin kantaa, mutta kuitenkin, että pystyttäisiin budjetti tekemään, niin riittävä ennakoitavuus tarvitaan. Ja sitten tässä kohtaa otettiin kantaa, keskusteltiin vilkkaastikin, että opettajien virkaehtosopimukset tulisi nopeasti saada sitten muutettua, jotta pystyttäisiin tätä uudistamista täyspainoisesti tekemään. Nykyään nämä monet eri liitteet on vähän täällä kehittämistyön esteenä. Työpaikalla tapahtuva oppiminen. Siellä oltiin vahvasti sitä mieltä, että tässä koulutussopimusmuutoksesta pitää valtakunnallisesti tiedottaa sillä tavalla työpaikoille tuolta työntekijä- ja työnantajajärjestöjen kautta. Ei voi jättää sitä vastuuta koulutuksen järjestäjille, että lisätkää työpaikalla tapahtuvaa oppimista ja kertokaa itse työpaikoille, että nyt näin tämä asia on, vaan toivotaan sellaista valtakunnallista linjausta ja laajaa tiedottamista. Ja sitten se, että työpaikalla tapahtuvan oppimisen tulisi olla kautta linjan maksutonta, myöskin sitten sosiaali- ja humanistisilla aloilla, mistä siitä nykyään maksetaan. Ja tämä maksuttomuus pitäisi kirjata sinne sitten johonkin lakitasoiseen asiakirjaan, muuten se ei mene läpi. Sitten tutkintojärjestelmä, osaamisen hankkiminen, osoittaminen, arviointi. Mietittiin sitä, että nyt kun tulee yksi tapa osoittaa sitä osaamista, niin tarvitaanko näyttötutkintomestareita siellä edelleen siinä näyttötilanteessa. Et nuorten puolella meillä ei näitä riittävästi ole. Et sitten nopeasti tieto, että minkälaista koulutusta tarvitaan, ja sitten se, että se koulutus polkastaisi käyntiin, että olisi niin kuin tasalaatuiset nämä sitten arvioijat siellä. Sitten otettiin kantaa siihen, että tutkinnon perusteet tulisi moduloida tämmöisiksi tasajakoisiksi, eli että oikeasti pystyisi ottamaan eri tutkinnoista niitä tutkinnon osia. Että jos nyt laajuudet vaihtelee 10-45 ja voi olla vielä muunkin laajuisia, niin se on konkreettisesti aika vaikea niitä sieltä valita, mutta jos ne olisi kaikki jotenkin vähän tasamittaisia, niin valinta kävisi helpommin. Ja sitten mietittiin sitä tutkintotodistusta, että jatkossa ilmeisesti on vain yksi tutkintotodistus, eli poistuu nämä nuorten puolella olevat nyt kahdet erilaiset sieltä. Opiskelijoiden ohjaukseen, hyvinvointiin, niin ohjaustarve selkeästi lisääntyy, että kun nämä erinäiset suorittamismahdollisuudet lisääntyy, mikä on hyvä asia, mutta sitten se, että kuka sitä ohjaustyötä käytännössä tekee, että ryhmänohjaajan osaaminen ja sitten se resurssit korostuu, että sinne pitäisi kuitenkin satsata jollekin henkilölle, että oikeasti sitä ohjaustyötä tehdään. Ja sitten sinne vielä keskusteltiin ja otettiin tänne muutosehdotuksiinkin kantaa näistä erityisopiskelijoista, että heidän määrä on tässä lisääntynyt ja ilmeisesti jatkossakin lisääntyy, ketkä tarvitsevat tämmöistä erityistä tukea opinnoissaan. Niin nyt
ammatillisten erityisoppilaisten oppilaitosten opiskelijapaikat ei riitä, että meillä on yleisopetuksen puolella runsaasti heitä, että tähän tarvittaisiin niin kuin selkeästi jotakin tukea, että joko sitten lisätä sinne erityisoppilaitoksiin näitä paikkoja, erityisesti siinä valintavaiheessa kiinnittää huomiota siihen, että se valinta menisi niin, että se heikomman tasoinen porukka oikeasti ohjautuisi näille paikoille, ja sitten me pärjättäisiin niiden hiukan parempitasoisten kanssa mieluummin. Ja opiskelijoiden opintososiaalisista eduista puhuttiin myöskin sit siinä yhteydessä, että jos työssäoppimisen määrä paljon lisääntyy, niin meillä on heikoista taustoista tulevia opiskelijoita, kenelle saattaa aiheutua sit niin kun hankaluuksia siitä, että tulee lisää matkakustannuksia ja ruokakustannuksia sinne työssäoppimispaikoille. Et kun tätä pohditaan, että miten sit varmistetaan, että kaikki pystyvät oikeasti menemään sinne työssäoppimaan, niin tämmöinen oli sit vielä meidän pohdinta siinä. Kiitos. Onko lisättävää? Kiitos ryhmälle 2 ja No hyvin aikataulu, se on ryhmä 3. Olkaapa hyvä. Kiitoksia. No niin, ryhmä 3 ja siellä on ensimmäisenä tämä rahoituskokonaisuus. Me keskusteltiin myöskin tästä perusrahoituksen osuudesta, eli toivottiin siihen vähän isompaa painopistettä ja prosentteja, eli sitä nykykaavailtua 40 tai 50 prosenttia pidetään alhaisena ainakin tässä siirtymävaiheessa. Ja keskusteltiin myöskin siitä 3 vuoden syklistä, johon me ollaan nyt totuttu ammatillisella puolella, että jollain tavalla pitäisi tätä ikään kuin jatkuvuutta sitten turvata. Ja koulutusalakohtaista porrastusta pidetään hyvänä asiana ja tarpeellisena. Meillä vielä oikeastaan tuohon rahoitukseen keskusteltiin aika pitkäänkin siitä, että meillä on tietyt kiinteät kustannukset olemassa siellä oppilaitoksissa, palkat ja tilakustannukset ynnä muuta. Ja sitten toisaalta uhkana nähdään se, että jos me joudutaan sieltä kovasti tinkimään, niin mikä meidän henkilöstörakenne tulee olemaan sitten tulevina vuosina ja joudutaanko vähentämään rajusti henkilökuntaa ja käyttämään sitten ehkä ostopalveluita sitten korvaamaan ja tätä osaamista hankkimaan sitä kautta. Oikeastaan tästä rahoituksesta ei. Sitten oli tämä työpaikoilla tapahtuva oppiminen. Siellä joku kysyi meidän ryhmässä, että onko työnantajia, etenkään PK-sektoria, kuultu tässä asiassa. Eli nähdään se, että sinne työpaikoille tulee kovasti painetta ja opiskelijoita on jo nyt runsaasti siellä. Ollaan vähän huolissaan siitä, että miten se ohjaus ja oppiminen saadaan siellä järjestymään. Ja että kaikille löytyy työssä oppimispaikatta ja nämä opiskelupaikat sieltä työelämästä. Koulutussopimusta sinänsä pidetään ihan ok ratkaisuna, ja nythän se oli selkiytynyt tässä aamupäivän esityksessä, kuultiin. Työssä oppimisen järjestelystä vielä sen verran, että toivottiin, tai näihin varmasti tulee muutoksia, ja semmoinen pitempi työssä oppimisjakso saattaisi olla käytännön kannalta sitten järkevämpi kuin nämä useammat lyhytkestoiset jaksot. Non-stop-mallia ja joustavuutta tähän kovasti tarvitaan. Ja myös meidän ryhmä otti kantaa tähän sosiaali- ja terveysalan työssä oppimismaksuihin, joita pidetään kyllä turhana ja etenkin jatkossa. Sitten oli tämä tutkintojärjestelmä, osaamisen hankkiminen ja niin edelleen. Siinä oikeastaan meidän keskustelu lähti liikkeelle siitä, että todettiin, että oppilaitoksissahan on hyvin paljon aikuiskoulutuksen osaamista. Ja sitä kautta varmasti niin kuin saadaan sitä muutosta aikaan, jos osataan hyödyntää yhteistyötä aikuiskoulutuksen kanssa ja niitä hyviä käytäntöjä, mitä sitten on löytynyt jo aiemmin. Kuitenkin muutos on pitkä prosessi ja se vie aikaa. Ei yksi vuosi riitä.
henkilökohtaistaminen on hyvä asia ehdottomasti. Ja mietittiin siinä myöskin tätä jatko-opintokelpoisuuden tarpeellisuutta. Ja varmasti tällä henkilökohtaistamisen keinolla sitten pystytään myöskin joustavasti toimimaan näissä tilanteissa, joissa sitä ei tarvita. Esimerkiksi aikuisten koulutuksessa. Tavoiteltavaa olisi se, että saadaan aikaan monialaisia osaamiskokonaisuuksia. Tutkintotoimikuntien rooli muuttuu ja se on varmasti ihan tarpeen. Opettajien osaamisestakin keskusteltiin. Paitsi muutos tarvitsee tätä koulutusta tai osaamisen kehittämistä, niin myös tämä uusi järjestelmä. Ja me esitetään se kysymys niin päin, että miten sitä näyttötutkintomestarikoulutusta tulisi muuttaa, että se palvelee tätä uutta mallia. Sitten oli opiskelijoiden hyvinvointi. Siihen on satsattava. Koetaan se tärkeäksi. Ja me keskusteltiin myöskin siitä ryhmän merkityksestä, ryhmäytymisestä, opiskelijan näkökulmasta. Että ei pidä sitä kuitenkaan unohtaa, yhteenkuuluvuus ja vertaistuki opiskelijoille. Sitten ohjauksen korostuminen monella lailla, eli ei, kysymys ei ole pelkästään niin kuin oppilaan ohjauksesta tai opotoiminnasta, vaan laaja-alaisemmasta ohjauksesta. Ja erityisesti nostettiin esille hakeutumisvaiheen ohjaus ja sitten työssäoppimispaikoilla tapahtuva ohjaus. Ja keskusteltiin myöskin siitä, että tarvitseeko olla opettaja, jotta voi ohjata. Ja todettiin, että ei tarvitse, että on hyvin monenlaisia tilanteita. Myöskin alalle soveltuvuutta tästä keskusteltiin, että tänä ohjauksen ja tällaisen yksilöllisen selvittelyn kautta, niin siihenkin täytyisi panostaa. Ja myöskin meillä keskustelussa tuli esiin erityisopiskelijat ja koulupudokkaat, jotka tarvitsevat sitten vähän enemmän tukea siellä arjessa. Kiitoksia. Kiitoksia ryhmälle 3, sitten ryhmä 4. No niin, eli ensimmäisenä käsiteltiin tietysti tätä rahoitusta ja sääntelyä, ja tuohon on kerätty tuosta meidän tekstistä ne tärkeimmät pointit ylös ranskalaisilla viivoilla, eli oikeansuuntainen uudistus. Sitten myöskin, joka aikaisemminkin tuossa jonkun puheenvuorossa on tullut esille, että ehkä tämä ennakoitavuus on tässä se haaste sitten suuressa mallissa. Mutta myöskin sitten, niin kuin me OKM-suuntaan esityksenä, mutta todettiin, että opetuksen toteutuksen rakenne on aivan avaintekijä siihen, että henkilökohtaistaminen voidaan toteuttaa. Ja se pystytään tekemään tämä rakenne näkyväksi, että opiskelijat todella tietää, että mitä se polku tarkoittaa, minkälaisista palikoista se oma polku rakentuu. Ja tässä niin kuin peräänkuulutetaan kyllä myöskin niin sitä opettajien asennemuutosta lähteä muokkaamaan sitä opetuksen toteutusta hyvin uudella tavalla. Opiskelijoiden ohjaus korostuu, ohjaustarve ylipäätään korostuu silloin, kun puhutaan henkilökohtaistamisesta, ja se halutaan nostaa myös sitten esille siellä. Ja tähän opiskelijoiden ohjaukseen, erityisopetukseen, opintososiaalisiin etuuksiin, niin lähinnä nostettiin esille asiat. Opintojen alkuun täytyy panostaa paljon. Siellä luodaan niin kuin pohja näille tuleville opinnoille. Ja ryhmäyttämiseen, tuutortoimintaan, nämä niin kuin koetaan opiskelijoiden yhteisöllisyyden vahvistamiseen, niin nämä tuli siinä keskustelussa meillä esille. Ja ylipäätään tähän henkilökohtaistamiseen liittyen, niin aivan samalla tavalla kuin tällä hetkellä tehdään aikuiskoulutuksen puolella, niin heti alkumetreillä pitäisi lähteä tarkistelemaan tämä erityisen tuen tarve ilman, että se välttämättä tarkoittaa aina sitten HOIKS-opiskelijaksi määrittelyä, mutta että sitä erityisen tuen tarvetta tarkasteltaisiin hieman laajemmassa mittakaavassa.
tässä meidän ryhmän ajatuksia. Kiitoksia, Anne. Ja sitten viimeinen ryhmä. No niin, teille jäi paljon aikaa. Ole hyvä. Kiitos. Koitan nyt nostaa jotain sellaisia, mitä nyt ei kauheasti ollut tässä esillä. Me puhuttiin tuosta ohjauskeskustelusta ja sen roolista, että meidän muutosehdotukset ja kehittämiset on varmasti vähän molemmissa kohdissa, että ihan puhtaasti ei tuossa lokerikossa pysytty. Eli jos näitä ohjauskeskusteluita olisi, niin voisi miettiä alakohtaisuutta. Tosi meillä oli esillä, että ei se tarkoita tekniikkaa liikenteen ala, koska siinä olisi koko järjestäjäverkko, mutta voisi olla yksi mahdollinen ajatus siinä rakentamisessa, tai että ohjauskeskustelut olisi ennakoinnin apuna tämmöinen työelämän ääni. Mutta esitimme ryhmässä myös, että onko se nyt sitten uusi ministeriön ohjausväline, kun enää järjestämislupia ei määritellä, että mikä tämän ohjauskeskustelun tarve ja rooli jatkossa on. Työelämän neuvottelukunnista oli, no niistä on paljon puhuttukin, rahoituksen syklistäkin on puhuttu. Sitten mietin, koitan katsoa, että ihan samoja ei käytäisi läpi. Se, mikä tuli esille ihan hyvin siinä meidän mallissa, että kun näistä nuorista paljon puhutaan, tässä äsken puhuttiin tuutoreista ja ryhmän ohjaamisesta, niin eräs ryhmän jäsen toi esiin, että mahtuuko nuorten koulutustehtävässä sanat tehokkuus ja kasvatusvastuu samaan lauseeseen. Eli meillä kuitenkin on tämä kasvatusvastuu, niin miten se näkyy siinä rahoituksessa tai miten sen pitäisi näkyä siinä. Ja myös siitä, että vaikka meidän velvollisuus on tunnistaa ja tunnustaa vaikka niitä kesäopintoja, niin me tiedetään, että nuoret on enemmän ja vähemmän lauma-eläimiä. Että vaikka me kuinka halutaan, niin ne haluaa siinä laumassa kulkea, miten se sitten tietyllä tavalla mahdollistetaan. Sitten näistä varmaankin ei enempää, voimme varmaan hypätä seuraavaan kohtaan. No, työpaikalla tapahtuvasta oppimisesta. Me oltiin vähän sitä mieltä, että se on sama vanha juttu, silloin vaan annettu uusi nimi. Että onko se tapahtunut mitään muuta kuin semanttinen muutos. Ja sitä voisi sitten miettiä, että se piti olla uusi tapa, mutta se käytännössä onkin ihan kuin sama tapa. Ja sitten mitä on täällä esillä, mutta haluaisin ottaa uudestaan, että yrityksiähän ei ole pakotettu ottamaan työssä oppimaan ketään. Me voidaan rukoilla koulutuksen järjestäjänä, että otan nyt tässä työssä oppimaan, mutta jos heille ei sitä velvoitetta ole, niin eihän sinne ota, enkä todellakaan halua niitä maksusopimuksiakaan, mistä tässä on muutaman kerran ollut esillä. Työssäoppimispaikoista puhuttiin paljon, että niiden saatavuudessa on ongelmaa ja sitten sen ohjauksen varmistamisessa on myös ongelmaa. Sitten puhuttiin työturvallisuudesta ja vastuusta, kenen vastuulla, sitä ei tässä varmaan aikaisemmin ollut esillä. Sitten tutkintojärjestelmästä, vähentääkö se myös tutkinnon osia? Me voidaan vähentää ne tutkinnot 166, mutta jos siellä edelleen on mahdollisuus valita siitä kaikesta tutkinnon osa viidakosta, niin käytännössä meillä on ihan sama tilanne. Meidän täytyy tarjota sitä erilaisia tutkinnon osia. Digitalisaatiosta ei ole tainnut tähän mennessä kukaan vielä puhua siitä, tämä lause, että miten se voi olla tai miten se ei voi olla, että onko digitalisaatio meille kuitenkaan sellainen lopullinen avain kaikkeen. Positiivisen asian, että yhtä tapaa pidettiin ja sitä, että erilaisia henkilökohtaisia polkuja ja laajallisia tutkinnon osia on. Tämä omavalvontasuunnitelma ehkä kaipaa pikkusen selvitystä se. Ainakin naapuri tuossa vieressä nyökkäsi, eli että meillä pitäisi olla, kun tällä hetkellä tutkintotoimikunnilla on laadunvarmistusta siltä osin, että koulutuksen järjestäjällä on tietyt luvat ja tietyt oikeudet, esimerkiksi on sitten märkätila tai mitä tahansa, niin näiden osalta, että oppilaitokset huolehtisivat, että heillä myös on nämä ajantasaiset luvat kunnossa, ja oli ne näyttötutkintomestareita tai jotain muita, että riittävässä määrin tätä osaamista. No sitten vahvasti tämä arviointiasteikko, joka varmaan on sekä kentän että kouluelämän toive, toi ykkösestä vitoseen, oli se toive meillä tuossa kohtaa. Sitten meillä varmaan siellä viimeisessä kohdassa on sellaista, mitä ei ehkä ollut, että mitä tämä läsnäolo, osallistuminen,
suhde Kelan etenemisen seurantaan, niin tällä hetkellähän Kela edellyttää, että meiltä tulisi jonkinnäköisiä osaamispisteitä muutakin kuin tutkinnon osakohtaisesti. Siinä on ongelma, en tiedä onko sitä samassa suhteessa, tai ryhmä ei tiennyt, onko samassa suhteessa sitä lainsäädäntöä muutettu tai ollaanko muuttamassa. Mitä on jatkuvahaku aikuiskoulutuksessa, miten se siellä toteutuu tietyllä tavalla, jatkuva tunnustaminen ja tunnistaminen. Niistä oli itse asiassa täällä puhetta niissä ohjausjutuissa. Sitten tuosta jatko-opintokelpoisuudesta, että se pitää taata, mutta että tarviiko se taata kaikille. Esimerkiksi niille, jotka myöhemmin keksii, että he haluaa jatko-opiskelemaan, niin sitten se voi olla se ytopala siellä. Sitten tuosta SORA-lainsäädännöstä me toivottiin, että se tulisi koskemaan kaikkia tutkintoja. Että tällä hetkellä opiskelija on varsin erottamaton, oli se sitten oikealla alalla tai ei, etenkin jos se on niillä tutkinnoissa, jotka SORAan ei kuulu. No sitten me tietyllä tavalla toivottiin, että hallinnon virkamiehet menisivät työssä oppimaan oikeasti sinne kentälle hakemaan niitä työssäoppimispaikkoja ja katsomaan sitä arkea, mikä siellä on. Ehkä tämä tilaisuus tässä on sellainen yksi. Kiitos. No joo, kiitoksia. Oli mielenkiintoisia ehdotuksia, paljon hyviä. Ja nyt meillä on sitten tilaisuus varmaan kuulla ylijohtaja Mika Tammilehto, niin tähän loppusanat. On ollut mielenkiintoinen päivä monella tapaa. Joo, oikein paljon kiitoksia napakoista yhteenvedoista. Tämä oli kyllä jonkun sortin ennätys varmaan. Osa sitten tiivistää hienosti. Ja ennen kaikkea kiitos noista kommenteista ja palautteista, mitä olette sinne nettiin kirjanneet. Ne on meille kultaakin kalliimpia. Ja juuri noita kysymyksiä, mitä täälläkin esitettiin, niin on syytä esittää, jotta pystymme myöskin sitten yksityiskohtia paremmin arvioimaan. En yritäkään vetää yhteen näitä kommentteja. Se niiden aikaa myöhemmin. Totean vaan, että tämä oli erilainen päivä, tämä oli erinomainen päivä. Ne on kaikki ollut vähän erilaisia. Täällä tuli erityyppisiä kysymyksiä, se on tosi hyvä juttu. Eli ehkä täällä enemmän tuli huolta, mikä on hyvä sekin, että selvästi ollaan pohdittu ja puntaroitu, että miten tämä sitten oikeasti vaikuttaa. Ja kyllä tämä rahoitusasia varmaan on semmoinen, joka eniten askarruttaa tällä hetkellä. Ja niin kuin tuossa koitin moneen kertaan todeta, niin se on tietysti ominaisuus, joka tässä järjestelmässä on, ja tämä ominaisuus on aika erilainen kuin aikaisemmassa. Mutta siinä on tarkoitus tietysti edetä, että tulee koelaskelmia ja muita, kun saadaan tässä asioita etenemään, että sitten päästään paremmin myöskin kiinni niihin vaikutuksiin ja myöskin siihen, että mitkä ne prosentit sitten lopulta ovat. Hyvä, että niitäkin osaa myöskin ihan konkreettisesti esitti. Sitten muistutan vielä, että nythän tuo nettikysely on auki tuonne juhannukseen asti, eli jos tässä jäi jotakin, jota ei ehtinyt tai muistanut nyt vielä laittaa, niin käyttäkää tilaisuutta hyväksenne. Eli sen ohella, että vaikka olet näissä ryhmissä olleet mukana, niin myöskin sitä omaa palautetta voi antaa. Sitä mielellä otamme vastaan. Eli se on vielä tosiaan auki tuossa ensi viikon ja vähän seuraavaakin. Käyttäkää hyväksenne. Ja oikeastaan, kun katselen kelloa, niin tässä on pariin kysymykseen tai kommenttiin vielä aikaa. Jos nyt tulee jotakin mieleen, mitä nämä yhteenvedot nostivat, niin nyt voi vielä kysyä tai kommentoida ikään kuin evästykseksi. Herääkö jotain ihan tulenpalavaa, mistä haluaa vielä sanoa? Vai onko pajatso nyt näiltä osin tyhjä? Näyttää siltä, että nyt ei tässä vaiheessa. Mä haluan lämpimästi kiittää teitä tietysti opetus- ja kulttuuriministeriön ja myös opetushallituksen puolesta, että te olette käyttäneet kokonaisen päivän tähän asiaan. Se on erittäin tärkeää, niin kuin tuossa totesin, ja olemme siitä kiitollisia, että saimme näin ison joukon tänne koolle pohtimaan näitä asioita. Ja niin kuin totesitte, niin ei meillä vielä kaikkiin kysymyksiin vastauksia ole, ja voi olla, että tarvitaan vielä lisää kysymyksiäkin ennen kuin päästään vastauksiin, mutta nämä asiat ja kommentit auttaa meitä omalta osaltamme eteenpäin ja tietysti tekee tätä koko ajan enemmän niin kuin näkyväksi, minkälainen tästä uudesta järjestelmästä tulee ja toisaalta, että mitä asioita tässä on tarpeen nyt sitten ottaa huomioon. Ja työhän tosiaan jatkuu, niin kuin tuossa päivän aluksi kerroin, niin aika tiiviillä aikataululla tätä pannaan sitten pakettiin, eli tosiaan
sitten syksyllä, lokakuussahan tarkoitus on, että tämä lähtisi lausuntokierrokselle, eli nyt tässä tiiviisti työskennellään kesän ja alkusyksyn aikaa, että saadaan yksityiskohtia ratkottua ja tätä kokonaisuutta hahmotettua vielä enemmän. Ja varmasti tulee vielä paikkoja, jossa teitäkin tullaan kuulemaan ja kyselemään teidän näkemyksiä, ja sitten seuraavan kerran on taas vielä pidemmälle hiottu versio olemassa. Mutta oikein paljon kiitoksia osallistumisesta ja oikein hyvää kesää teille kaikille. Sekin sieltä tulee. Kiitoksia. Ryhmässäkin oli isoja pieniä koulutuksen järjestäjiä ja sopivan kokoisia ja oppisopimuksen asiantuntijoita, niin varsinkin pienten järjestäjien erityispiirteet pitää myöskin huomioida. Se nousi tässä esille. Ja tietysti tämä koulutuksen suunnittelu, niin se on aivan uudella tavalla otettava huomioon ja myöskin varmaan siinä nousee erittäin tärkeäseen rooliin tämä alueellinen ennakointi ja sen vahvistaminen ja myöskin sen alueen koulutuksen järjestäjien vielä tiiviimpi yhteistyö, jotta koulutetaan oikeanlaisia asioita, mutta ennen kaikkea myöskin tietysti oikeita tutkintoja ja työelämän tarpeiden mukaan. Ja sitten tämä aikajänne, lyhyt viedä läpi kaikki uudistukset ja niihin liittyvät järjestelmät, eli siihen tietysti pitää myöskin kiinnittää huomiota. Ja sitten milloin suoritusrahoituksen pohja on selvillä, oli meillä ainakin tässä vaiheessa vielä yhtenä kysymysmerkkinä. Eli siellä konkreettisina muutosehdotuksina sitten alueellinen ennakointi vahvemmaksi, tietoja saatava reaaliaikaisemmin, koskee se sitten työllistymistä tai jatko-opintoja tai mitä tahansa, mitkä vaikuttaa tähän vaikuttavuuteen, ja kattavammin päätöksenteon ja yhteistyön pohjaksi ennen kaikkea. Ja sitten ohjauskeskustelut, jotka nyt on noussut esille tämän uutena elementtinä, niin niiden tekeminen näkyväksi, jolloin vaikutukset on myöskin paremmin arvioitavissa. Ja me nähtiin siinä meidän ryhmässä, että maakunnallinen taso, että ainakaan sen laajempi on sitten se ohjauskeskustelun koko luokka. Ja myöskin sitten tämä kysymys, että voidaanko perusrahoitusta myöntää esimerkiksi 3 vuodeksi kerrallaan järjestämisluvan mukaan. Sitten tämä toinen kohta, työelämään liittyvä työpaikalla tapahtuva oppiminen, niin siinä nämä pointit taas, niin kuin aikaisemminkin tuossa, että kyllä tämä työssäoppimispaikkojen löytäminen, ennen kaikkea laadukkaat työssäoppimispaikat, niin varsinkin kun ajatellaan tätä meidän yritysrakennettakin, että jatkossa vielä enenevässä määrin PK-sektori työllistää, niin että siellä löytyy halu, kyky ja laatu sitten laadukkaaseen työssäoppimispaikkaan, niin se on haaste. Sitten tuleeko koulutuskorvauksista pullonkaula, eli nyt kun puhutaan tästä koulutussopimuksesta myöskin ja sitten versus oppisopimus ja yleisestikin, niin kuin aikaisemminkin tässä esille tullut, että jollain tutkinnoilla tätä koulutuskorvausta maksetaan tälläkin hetkellä. Sitten tämä selvyys tähän sopimusten eroon, eli oppisopimus ja ero työssäoppimissopimukseen, eli me ei ihan tämän koulutussopimuksen, se me ymmärretään se ero oppisopimukseen, mutta oikeastaan, että mikä siinä nyt niin mullistavaa verrattuna tähän nykyiseen työssäoppimiseen, niin se ehkä vaatii vielä kuitenkin kirkastamista. Ja opiskelijat tarvitsevat myöskin ohjausta työpaikalla ja sitä kautta laatu on tietysti varmistettava, että tämä ei ole todellakaan säästökeino niin kuin aikaisemmin on monet jo puhuneet. Ja sitten meidän ryhmässä oli myöskin yksi järjestelmäasiantuntija, eli yritysmaailman puolelta ja oltiin yhtä mieltä siitä, että me tarvitaan kyllä jatkossa nyt juuri tähän työelämässäkin tapahtuvaan oppimiseen niin enemmän niitä digitaalisia panostuksia, joilla me sitten mahdollistetaan tämä laadukas palautteen saaminen, seuranta ja tämän tyyppiset asiat. Ja siellä on meidän konkreettinen muutosehdotus, eli kehittämishankkeiden rahat osaa nyt ainakin siis ihan vahvasti panostettava juuri näiden asioiden kehittämiseen nyt tässä tulevina
hankekierroksilla. Ja sitten työssäoppimisen määrän kasvu huomioitava myöskin tutkinnon perusteissa. Ja tällä hetkellä koetaan kuitenkin, että tutkinnon perusteiden teksti on hiukan vaikeaselkoista, varsinkin siellä työelämässä ymmärtää. Ja siihen myöskin esitetään korjauksia, kun tässä tutkintoja uudistetaan. Sitten tämä kolmas kohta, johon tuo viimeinenkin konkreettinen ehdotus oikeastaan kuuluu, eli tämä tutkintojärjestelmä, osaamisen hankkiminen ja niin edelleen, niin siinä on pari pointtia, eli tutkinnon perusteet eivät työelämälähtöisesti kirjoitettuja, tämä oli kohtuu laajasti siellä meidän ryhmässä ymmärretty, ja osaamisen arviointi tulevaisuudessa, mitä tapahtuu käytännössä, eli miten sitä osaamista sitten arvioidaan. Ja sitten jos siitä katsoo niitä konkreettisia ehdotuksia, niin tämä asia on varmaan monta kertaa aikaisemminkin ollut esillä monessa eri taholla, mutta taas halutaan kuitenkin se tuohon laittaa muistiin, eli tämä paremmin työelämän tarpeet perusteissa huomioon ja sitten arviointiasteikko, kun me enenevässä määrin nyt siellä työelämässä sitten operoidaan, niin se työelämän viesti on kyllä aina joka kerta ollut, kun itse olen kuullut, mutta se oli työryhmän aika liikuttava yksimielisyys myöskin, että meidän arviointiasteikko on liian kapea, kun se on tällä hetkellä 1-3. Ja sitten tähän viimeisen kohtaan ohjauksen tarve tietysti korostuu jatkossa. Opiskelijahuollon järjestäminen on haaste silloin, kun mennään tähän uuteen malliin, eli on vain yksi tapa sitten suorittaa, ja tähän nuoret ja aikuiset on sitten yhdessä. Huoli on, että miten resurssit riittää, ja tässäkin meidänkin pohdissa otettiin myöskin tämä erityisen tuen tarpeet, eli erityisopetuksen tarpeet yksilöllistyvissä yhteisöissä esille. Ja sitten siellä muutosehdotuksena valtakunnan tasolla tuettava ohjausosaamisen kasvattamista, ja opiskelijahuoltolaki ei ole meidän ymmärryksemme mukaan ihan ajantasainen reformin jälkeen ja mihin suuntaan, ja opiskelijalle palvelut eivät voi olla avoin tilauskirja, on se meidän pohdinnan tulos siinä. Tässä lopetan itseni vai puheeni, ihan miten vaan. Kiitoksia Hannu. No niin, ja sitten mennään, me ollaan nyt puolessa välissä, joku katsoo kelloa, niin aika mukavasti, muutama sana varmaan loppuunkin sitten ylijohtajalta tulee, niin tällä tahdilla ole hyvä, ryhmä 5. Kiitos. Rahoitusohjaus säätelykysymyksessä, niin keskusteltiin pitkään sitä ennakoitavuudesta ja oltiin siitä yksimielisiä, että se ei saa heikentyä tässä uudistuksessa, ja tästä rahoitusmallista kokonaisuutena oltiin sitä mieltä, että se malli on teoreettisesti hyvä tai perusteeltaan hyvä. Esimerkiksi se, että 2 laskentapäivää korvautuu opiskelijavuosilla, niin se on ihan hyvä asia. Mutta se meidän konkreettinen esitys on, että jotta ei tarvitse tehdä tämmöisiä pitkiä laskennallisia systeemejä, niin perusrahoituksen osuus on syytä olla suurempi kuin se 50%, ja meidän esitys oli, että vähintään 70%, niin sillä se ennakoitavuus tulee ilman sen ihmeempiä kommervenkkejä. Tutkintotoimikunnasta niistä oltiin yksimielisiä, että ne voidaan kokonaan poistaa. Sitten työpaikalla tapahtuva oppiminen, niin siitä oltiin myös yksimielisiä, että siihen kohdistuu liikaa odotuksia tällä hetkellä. Me toivottiin siihen, että ei tulisi mitään säädöksiä, vaan se olisi koulutuksen järjestäjän asia sitten vastata siitä, että se tulee hoidettua. Ja näin se pystytään sitten henkilökohtaistamaan kunkin opiskelijan tarpeiden mukaan. Tutkintojärjestelmästä, niin tutkintojen määrän vähentäminen oli meidän mielestä ihan ok, eikä siihen oikeastaan ollut meillä ihmeempää sanottavaa. Eikä myöskään siihen viimeiseen opiskelijan ohjauspuoleen, niin siellähän lainsäädäntöä on hiljattain uusittu. Kotikuntavastuu tulisi säilyttää, mutta muutoin se lainsäädäntö on aika lailla
ajan tasalla. Ehkä näihin opintososiaalisiin etuihin liittyen, niin sinne tulee paljon kysymysmerkkejä, mutta pääasiassa ok. Kiitoksia. Niin, vähän puristettiin aikataulua kiinni. Sitten ryhmä 6, olkaa hyvä. Mäkin keskityn nyt semmoisia asioita, joita ei ole vielä moneen kertaan sanottu ehkä. Mutta tuosta rahoituksesta niin aloitan siitä, että meidän mielestä tuo vuosittainen vaihtelu ei tosissaan voi olla kyllä missään tapauksessa 5% yli. Ja sitten toinen asia, joka saattaa olla tietysti ongelmallinen valtion budjetoinnin kannalta, olisi se, että me nähdään, että siinä pitäisi olla vähintään se yksi vuosi aikaa niin kuin sopeutua sitten, jos siellä rupeaa muutoksia tulee. Että jos marraskuussa tulee tieto, niin kyllä se on liian myöhään tullut tieto. Vaikuttavuuselementeistä niin toivottiin, että olisi vähän niitä eri elementtejä, koska tässä on näitä muuttuvia osia tässä rahoituksessa nyt jo niin paljon, niin jos se vielä pilkotaan hirveän pieniin osiin, niin se menettää vaikutuksensa. Joidenkin alueiden kohdalta myös tämä alueellinen kautta valtakunnallinen näkökulma, että se pitää huomioida, että toisissa paikoissa on enemmän alueellinen, toisissa valtakunnallinen näkökulma tähän rahoitukseen. Työssäoppimisesta niin semmoinen pelko, että kun nyt tämä kaikki osaaminen osoitetaan siellä työpaikalla tapahtuvissa näytöissä, niin tämä koulutussopimukset, niiden merkitys tulee kasvamaan ja sitten, tai niillä tulee olemaan iso merkitys ja tuleeko siitä raskas byrokratia. Ja myöskin siihen liittyen, niin miten siinä määritellään työnantajan oikeudet ja velvollisuudet ja oppilaitoksen vastaavasti. Muun muassa työnantajan direktio-oikeus, turvallisuusnäkökulmat ja tämän tyyppiset asiat. 95% mikrotyöpaikkoja, millä varmistetaan riittävä laatu siellä tässä arvioinneissa. Ja ehdotuksena olisi semmoinen, että osa reformin jalkautusta, niin työnantajille suunnattu paketti, joku valmennus tai koulutus tai joku tämän tyyppinen, jolla varmistetaan se, että siellä on tietty riittävä taso siellä työpaikoilla. Työssäoppimisen maksut kieltoon, se tuli sanottu monesta. Tutkintotoimikunnista kanssa vähän keskusteltiin, että tarvitaanko ollenkaan, mutta jos niitä on, niin pitäisi selkeästi ottaa rooli laadun varmistamisessa. Oikaisuvaatimukset pitää jossain käsitellä ja sitten tutkintorakenteen kehittäminen ehkä olisi niitä asioita. Sitten tuosta opiskelijaohjauksesta, niin opiskelija tulisi kiinnittää ohjaajaan ja sitten siirrä fokusta vielä siihen, että siellä on ne, jotka tarvitsevat enemmän sitä ohjausta. Kun tämä yksilöllisyys katoaa, tässä tulee yksilöllistä ja ryhmät niin kuin sinänsä häviää perinteisessä merkityksessä, niin tämän paine tälle, että opiskelijoista pidetään huolta ja niiden perään katsellaan, niin se kasvaa. Sitten puhuttiin tuosta valmistumisajasta vielä, että onko nuorisoasteella, onko se tavoiteltava asia, että pyritään lyhentämään alle 3 vuoteen. Siitä tulee semmoisia kysymyksiä, kun voiko alle 18-vuotias mennä työelämään, mitä sitten, jos ei sinne pääse, mihin se sitten jää. Ja sitten tuli ajatuksena myöskin, että voisiko näille nopeasti valmistuville olla tämmöinen väylä jatko-opintoihin sitten rakennettuna. Tässä tämä 6. ryhmän asiat. Kiitoksia, Lasse. Sitten meillä on vielä 2 ryhmää, ryhmä 7. Ole hyvä. Okei, eli me keskusteltiin myös paljon tuosta rahoitusasiasta ja ennakoitavuus ja nämä monet samat asiat, mitä tässä on tullut esille, niin olivat huolenaiheena siellä. Mutta ensinnäkin kaivattiin konkreettisena esityksenä, niin esitettiin sinne tätä siirtymäaikaa tässä rahoituksen käyttöönotossa. Aikaisemmassa lainsäädäntövalmistelussa tämä oli huomioitu, mutta nyt tällä hetkellä tämä ei ole ilmeisesti noussut siinä määrin esille.
Ja sitten myöskin nämä tulostiedoissa niin toivottiin, että siellä olisi pitempi se aika, esimerkiksi 3 vuotta, jonka perusteella sitten siinä rahoituksessa tapahtuisi muutoksia. Aikuiskoulutuskentän osalta todettiin, että näihin rahoitusmuutoksiin on totuttu ja sopeuduttu, ja semmoinen 10%:nkin heilahtelu, niin se ei välttämättä ole ongelma, mutta sitten ehkä tuossa nuorten koulutuksessa niin todettiin, että sillä on jo sitten isompi merkitys, ja siltä pohjalta niin kuin tuli tämä tämmöinen pitempi aika tähän tarkastelujaksoksi. Valtion rahoituspäätöksiä toivotaan ajoissa, eli tämä tuli aikaisemminkin tässä esille, että jos loppuvuodesta on rahoituspäätökset käytössä, niin sopeutuminen sitten siihen uuteen tilanteeseen niin jää kovin lyhyeksi se varoitusaika sitten. Ja ylipäätään sitten tähän vaikuttavuusrahoitusosuuteen toivottiin sitä, että nämä mittaritiedot olisivat luotettavia ja mahdollisimman selkeitä, mutta myös helposti saatavissa. Ja työllisyyteen liittyen niin keskusteltiin myöskin siitä, että työllistyminen olisi aina tulos, vaikka se ei olisi sille omalle ammattialalle liittyvä työllistyminen. Työpaikalla tapahtuvan oppimisen osalta niin käytiin keskustelua siitä, että tutkintotoimikuntien todettiin, että ne on oman aikansa eläneitä ja niistä voidaan hyvin luopua, mutta jos tutkintotoimikunnat jää pois, niin miten varmistetaan työelämälähtöisyys ylipäätään niin kuin työpaikoilla tapahtuvissa opinnoissa ja ylipäätään opiskelussa, että minkälaisia keinoja siihen löytyy sitten tämän asian eteenpäin viemiseksi ja sen laadun varmistamiseksi. Työpaikalla tapahtuvan oppimisen osalta todettiin myös, että tarvitaan ihan uudenlaisia toteutustapoja sinne, ja myöskin sitten niin tuli esille tämä ihan opettajien tämmöinen asennemuutoskin tähän toteutukseen, että nämä työehtosopimukset koettiin myöskin haastavina löytää näitä uusia pedagogisia ratkaisuja. Jossain määrin todettiin, että ne voi myöskin hidastaa sitten tätä uudistustyötä. Kesätyön osalta niin kuin lähdettiin siitä, että kesätyö pitäisi ehdottomasti pystyä tunnistamaan ja arvioimaan osaksi tutkintosuoritusta. Ja keskusteltiin myös siitä, että mitä enemmän siellä työpaikoilla sitten näitä tutkintotilaisuuksia tapahtuu ja määrät kasvavat, niin on olennaista myöskin keventää jossain määrin näitä näyttösuunnitelmia. Et ne on tällä hetkellä niin kuin aikuiskoulutuksen puolella, niin joillakin aloilla niin ne on varsin mittavia ja hieman raskaitakin nämä näyttösuunnitelmat, joita tehdään aina yksittäisiä tutkintotilaisuuksia varten. Näihin tutkintorakenteeseen ja osaamisen tunnistamiseen, tunnustamiseen, arviointiin liittyen, niin ylipäätään niin kuin tutkintorakenteen keventäminen siinä mielessä, että niitä yhdistetään, niin on ihan positiivinen asia. Me keskusteltiin aika paljon tästä jatko-opintokelpoisuudesta ja ilman muuta niin kuin tultiin siihen tulokseen, että siitä ei missään nimessä niin kuin haluta luopua, mutta keskusteltiin siitä, että voisiko se olla oma erillinen syventävä moduulinsa. Että kaikilla opiskelijoilla, nuorilla ei välttämättä siellä opintojen alussa välttämättä ole se motivaatio vielä sellainen, että mietitään kovinkaan pitkälle sitä jatko-opintoja ja monta kertaa sitten nämä aineet on myöskin opintokokonaisuudet sellaiset, jotka sitten takkuaa siellä opiskelussa. Ja siltä pohjalta voisi olla tällainen niin kuin erillinen osa-alue, jonka voisi myöskin myöhemmin tulla suorittamaan sitten.